useasti koteihin tulee asumisen jälkeen. Ja meillä on tässä hyvä yksi esimerkki, miten on saatu seinään reikä, eli tuommoisen kipsilevyyn on mennyt tämmönen oven stoppari, mikä on kahvassa, niin mennyt tosta, kun ovelle annettu vähän liikaa vauhtia, niin se on tehnyt tommosen pienen reijän tonne seinään. Noitahan pystytään paikkaamaan monella eri tapaa, mutta me nyt näytetään tässä tämmönen yksi aika kätevä ja helppo tapa paikata toi reikä tuolta seinästä. Elikkä tää on ihan rautakaupassa myytävä tämmönen kipsilevypaikka. Reijän paikkaaminen lähtee sillä viisiin käyntiin, elikkä siihen kun on tullut tosta kartongissa tommosia jäysteitä tuohon reunalle, niin ne otetaan terävällä mattopuukolla sitä pois, ja sitten kun se reijän reunat on siisti, niin kevyt hionta hiomapaperilla, ja sen jälkeen maalarin pesulla pestään sitä kaikki liat ja rasvat pois. Tämä itse paikkana toimii tämä reijitetty alumiinilevy, ja sitten tässä on vielä asentamista helpottaakseen laitettu tämmöinen lasikuitu verkko, missä on liima pinta toisella puolella, eli tämä pystytään liimaamaan siihen reijän päälle, niin se pysyy siinä sitten, kun sitä aletaan kitillä tasoittamaan ylitte. Ja nämä reijät on siinä mielessä tärkeässä osassa tässä, eli nyt kun siihen painetaan sitä kittiä, sitten siinä kittausvaiheessa niistä reijistä menee sitä kittiä sinne takapuolelle, niin se vielä lujittaa sitä itse paikkaa siinä. Tämä kipsipaikkaus vaatii aina 2 tasotekertaa, ja tässä pohjatasotteena me käytetään tämmöistä ProMix Mega J-tasotetta. Sillä me lähdetään ekaksi täyttämään toi alumiiniverkon kohdalla oleva reikä, eli painetaan sinne sitä kittiä reilusti, eli sillä saadaan sille alumiiniverkolle tukevuutta. Ja sen jälkeen sitten kauttaaltaan ylitasotetaan tuommoinen parikymmentä senttiä reunoihinsa tuosta paikosta, kun laitetaan ylitte tuota tasotetta, niin se riittää hyvin tuolle pohjatasotteelle. Sen jälkeen annetaan se kuivua siinä ennen kuin päästään sitä hiomaan. Se yleensä menee siihen seuraavaan päivään ennen kuin se on täysin kuiva. Tuon ekan kerroksen kuivuttua me päästään sitten välihiomaan tuota paikkausta, ja siinä me käytetään hiomapaperina tuommoista 120 karkeata paperia. Normaalisti siinä voisi käyttää 80 paperia, mutta siitä jää turhan kovat hiomanaarmut tuohon, eli kannattaa tuolla 120 näitä tämmöisiä paikkauksia hioa. Sen jälkeen sitten, kun ollaan hiottu, pyyhitään pölyt siitä ja sitten aletaan vetää siihen pintatasotetta. Ja pintatasotteena meillä on saman tuoteperheen ProMix Mega JF-tasotetta. Se on pikkasen täyttävämpi, niin se soveltuu tähän pintatasotukseen paremmin. Tämä kipsilevypaikka on aika monipuolinen, eli tätä voidaan käyttää myöskin uudiskohteessa, eli tässä ei tarvi olla maalattua pintaa pohjalle, eli se voi laittaa suoraan kipsilevykartonginkin päälle.